Yhtiö täytti 95 vuotta viikko sitten tiistaina, eli 23. päivä 1. Jostain siellä sitten heti sotien jälkeen, että 47 on valmistettu ensimmäinen kuljetin, 60-luvulla toimitettu jo hakejärjestelmiä selluteollisuuteen ja 70-luvullahan yhtiö vaihtoi sitten nimensä Lönnströmiksi. Siihen saakka se oli Ammos Sytyt. 70-luvulla muutenkin niin kuin päätuotteiksi vakiintui materiaalinkäsittelyjärjestelmät, sellupaperi energiateollisuudelle. 90-luvulla tuli mukaan sitten jätteenkäsittely ja ensimmäinen Tyrannosaurus toimitettiin 2003. Meillä on teknologia, jonka avulla asiakkaat voi hyödyntää teollisuuden, kaupan ja kotitalouksien jätteet ja puupohjaiset materiaalivirrat. Ja me luodaan ratkaisuja, joilla jäte voi syntyä uudelleen raaka-aineena ja uusiutuvan energiana. Me autetaan taistelussa ilmastonmuutosta vastaan. Että vahvasti hyvisten puolella ollaan ja oltu jo tässä tietenkin useampia vuosikymmeniä. Jo tässä meillä on 5 vuotta aikaa tässä vielä kaikilla meillä niin kuin tehdä tekoja, millä päästään sitten tähän 100-vuotishistorian kirjoihin. Nostetaan malja onnitelleeksamme 95-vuotiaasta yhtiötämme ja kunnioitetaan niitä ammattilaisia, jotka on mahdollistaneet yhtiön tähän kunnioitettavaan ikään pääsemiseen. Onnea PMOlle ja meille.